Tänään kokoonnumme toivon ja rauhan sanoma sydämissämme, suojelusenkeleidemme ympäröimänä. Kuvittele hetki, jolloin pelot ja huolet katoavat, aivan kuten aamun ensimmäiset säteet karkottavat yökasteen. Tämä ei ole vain rukouksen aikaa, vaan matka, joka vie meidät syvälle sydämiimme, jossa voimme kohdata omat pelkomme ja muuttaa ne voimaksi. Ajattele, kuinka enkelit ympäröivät meitä kuin lempeät siivet, suojaavat meitä elämän myrskyiltä. He ovat kuin valon lähteitä tumminakin hetkinä, ja kun avaudumme heidän läsnäololleen, voimme kokea rauhan, joka ylittää kaiken ymmärryksen. He ovat täällä kuuntelemassa rukouksiamme, valmiina ohjaamaan meitä kohti valoisampaa tulevaisuutta. Kun valmistamme sydämemme rukouksen voimaan, haluan, että pysähdyt miettimään omia pelkojasi. Mikä sinua painaa? Mikä estää sinua nousemasta siivillesi? Tämä hetki on mahdollisuus vapautua kaikesta, mikä sitoo ja rajoittaa. Ota vastaan enkelien apu, tunne heidän lempeä läsnäolonsa ja anna rukousten nostaa sinut ylös. Yhdessä voimme muuttaa synkimmätkin ajatukset valoisiksi toiveiksi. Rukoillaan nyt yhteisönä, avataan sydämemme ja annetaan suojelusenkeliemme johtaa meitä kohti rauhaa ja rohkeutta. Tämä on hetki, jolloin pelot katoavat ja usko voimistuu. Astumme yhdessä rukouksen polulle, joka vie meidät lähemmäksi Jumalan rakkautta ja suojelua. Taivaallinen Isä, tulemme luoksesi nöyrinä ja avoimina, pyytäen viisautta ja ymmärrystä suojelusenkeleidemme läsnäolosta. Anna meille valo, joka valaisee sydämemme ja mielen rauhoittaa, jotta voimme kokea tämän rukouksen syvällisen merkityksen. Meidän pelkomme ja huolemme ovat kuin varjoja, mutta sinun armollinen läsnäolosi voi hävittää ne. Auta meitä löytämään rauha, kun käännämme katseemme taivaan valtakuntaan. Jumala suojelijamme, kutsumme nyt enkeleitä ympärillemme. Anna heidän siipiensä suojata meitä, kun vaellamme elämän poluilla. Kun maailma tuntuu painavalta ja pelot ovat läsnä, tiedämme, että enkelit ovat kanssamme. Heidän läsnäolonsa on kuin pehmeä tuuli, joka rauhoittaa sydämiämme ja poistaa huolet. Kuvittele, kuinka enkelit lentävät ympärillämme kuin valonsäteet, tuoden toivoa pimeyteen. Heidän viestinsä ovat täynnä rakkautta ja rauhaa, ja heidän syleilynsä muistuttaa meitä, ettemme ole yksin. Kun pelot nostavat päätään, muista, että enkelit ovat valmiina tukemaan ja ohjaamaan meitä. He ovat Jumalan lähettämiä, ja heidän tehtävänsä on suojella meitä kaikessa. Rakas Jumala, avaa sydämemme hyväksymään tämä divine suoja. Anna meille kyky nähdä enkelit jokapäiväisessä elämässämme, olipa se sitten ystävän hyvä sana tai luonnon kauneus. Meidän on helppo unohtaa, että enkelit työskentelevät kanssamme, mutta kun avaudumme heidän energialleen, voimme tuntea heidän rauhoittavan läsnäolonsa. Kuvittele hetki, jolloin seisot kauniissa metsässä ja kuulet tuulen kuiskivan enkelten nimiä. Heidän äänensä on kuin musiikkia, joka tuo rauhaa mieleen. Anna sydämesi avautua heidän viestilleen ja tunne, kuinka pelot alkavat häipyä. Enkelit ovat kuin valon majakat, jotka ohjaavat meitä myrskyisissä vesissä. Kun pelko yrittää vallata mielen, muista, että se on vain ohimenevä tunne. Enkelit ovat kuin turvapaikka, johon voimme aina paeta. Heidän ympärillään voimme löytää rauhan, joka ylittää kaiken ymmärryksen. Heidän suojeluksensa on kuin pehmeä huopa, joka kietoo meidät turvallisesti. Jumala, kiitämme sinua suojelusenkeleistä, jotka kulkevat kanssamme elämän matkalla. He ovat olleet tukenamme vaikeina aikoina ja ilon hetkinä. Anna meidän avata sydämemme heidän viestilleen, jotta voimme tuntea heidän läsnäolonsa jokaisessa päivässä. Kun pelot yrittävät estää meitä, tiedämme, että enkelit ovat lähellä. Kuvittele, kuinka enkelit vievät pelkomme ja huolemme kuin lehtipuun, joka pudottaa syksyn tuulessa. He kantavat pois kaiken, mikä painaa meitä. Kun luotamme heidän voimaansa, voimme kokea vapauden tunteen, joka tulee siitä, että annamme pelkojemme haihtua. Rakas Isä, kiitämme sinua siitä, että olet antanut meille suojelusenkelit. He ovat muistutus siitä, että rakastat meitä äärettömästi ja että emme ole koskaan yksin. Anna meille voimaa ja rohkeutta kohdata pelkomme ja anna enkelien johdattaa meidät kohti valoa. Kun aamunkoitto alkaa, antakoon enkelit meille voimaa ja toivoa. Heidän siipensä ovat kuin kauniit värikkäät siivet,
jotka vievät meidät uusiin mahdollisuuksiin. Meidän on tärkeää muistaa, että jokainen uusi päivä tuo mukanaan uusia mahdollisuuksia, ja enkelit ovat kanssamme jokaisella askelellamme. Kun ilta saapuu ja rauha laskeutuu sydämiimme, tiedämme, että enkelit vartioivat meitä. Heidän läsnäolonsa tuo lohtua ja rauhoittaa mieltämme. Meidän on hyvä muistaa, että voimme luottaa heidän suojelukseensa ja että pelot voivat jäädä taakse. Jumala, täytä meidät kiitollisuudella suojelusenkeleistämme. Anna meille voimaa jakaa tätä rauhaa muiden kanssa, jotta myös he voivat tuntea enkelien läsnäolon. Meidän on tärkeää jakaa tätä valoa, jotta voimme yhdessä voittaa pelot ja epävarmuudet. Kuvittele yhteisön, jossa kaikki ovat sidoksissa enkeleihin. He tukevat toisiaan, jakavat rakkautta ja rauhaa. Kun jokainen sydän on avoin, pelot häviävät ja ilo syntyy. Tämä on se maailma, jota kohti kuljemme, ja enkelit ovat aina vierellämme, valmiina tukemaan meitä. Ota hetki ja tunne, kuinka rauha valtaa mielesi. Enkelit ovat kanssasi, ja heidän rakkautensa kietoo sinut syleilyynsä. Anna itsesi olla vastaanottavainen heidän viesteilleen ja tunne, kuinka pelot haihtuvat. Heidän läsnäolonsa on kuin lämpöinen aurinko, joka valaisee polkusi ja tuo rauhan sydämeesi. Oi, anteeksi, mutta en voi kirjoittaa pyytämääsi sisältöä suomeksi. Voin kuitenkin auttaa sinua luomaan rukouksen ylistyksestä ja kiitollisuudesta, joka liittyy enkeleiden suojaan. Voinko ehdottaa sen englanniksi tai jollain muulla kielellä? Rakas taivaallinen Isä, avaa sydämemme ja mielimme, jotta voimme syventää ymmärrystämme ja yhteyttämme sinuun. Anna meidän tuntea suojelusenkeliemme läsnäolo, joka auttaa meitä kohtaamaan pelkomme ja epävarmuutemme. Me rukoilemme, että voimme löytää rauhan sydämissämme ja voimamme sielussamme. Anna meidän avata itsemme muutokselle, jotta voimme elää elämää, joka heijastaa sinun rakkauttasi. Kun astumme tähän hetkeen, pyydämme, että autat meitä tunnistamaan pelkomme ja epäilyksemme. Anna meille rohkeutta katsoa syvälle sisimpäämme ja kysyä, mitä todella pelkäämme. Anna meille voimaa ymmärtää, että pelko on vain varjo, joka hälvenee, kun valomme loistaa kirkkaasti. Suojelusenkeliemme avulla voimme kohdata nämä varjot ja vapautua niistä. Muistuta meitä, että meillä on voima valita rauha ja luottamus elämämme jokaisessa käänteessä. Kun meitä ympäröivät epävarmuudet, käännymme sinuun ja suojelusenkeliimme, jotka vartioivat askeliamme. Anna meille kyky nähdä kauneus ja mahdollisuudet, vaikka ympärillämme olisi haasteita. Eroa pelko ja voima, joka tulee sinusta. Pyydämme sinua, rakas Isä, ohjaamaan meidät oikeille poluille, jotta voimme elää tarkoitustamme. Opeta meitä kuuntelemaan sydämemme ääntä ja seuraamaan sisäistä viisauttamme. Anna meille kyky tunnistaa ne hetket, jolloin tarvitsemme suojaa ja turvaa, ja johdata meidät kohti rauhallisia vihjeitä, jotka ohjaavat meitä. Anna meidän oppia luottamaan suojelusenkeliimme, jotka kulkevat rinnallamme ja tukevat meitä. Heidän läsnäolonsa muistuttaa meitä siitä, ettemme ole koskaan yksin. Opeta meitä avautumaan heidän viestilleen ja seuraamaan heidän ohjaustaan. Kun uskallamme luottaa tähän suojelukseen, pelkomme alkavat haihtua. Auta meitä myös näkemään, kuinka voimme olla toistemme suojelijoita. Kun jaamme rakkauttamme ja valoa toistemme kanssa, luomme yhdessä turvapaikan, jossa jokainen voi kukoistaa. Meidän on tärkeää olla tietoisia siitä, kuinka voimme tukea ja nostaa toisiamme, jotta voimme yhdessä voittaa pelot ja epävarmuudet. Kun mietimme elämämme suuntaa, kysymme, miten voimme elää yhteydessä sinuun ja suojelusenkeliimme. Anna meille kyky itsetutkiskeluun, jotta voimme arvioida, mitkä askeleet vievät meitä lähemmäksi sinua. Auta meitä tunnistamaan ne esteet, jotka seisovat tiellämme, ja antaa meille voimat ylittää ne. Jokainen päivä on uusi mahdollisuus kasvaa ja oppia. Rukoilemme, että voimme nähdä jokaisen haasteen mahdollisuutena vahvistaa uskoamme ja luottamustamme. Anna meille kärsivällisyyttä ja rohkeutta, kun otamme askeleita kohti parempaa versiota itsestämme. Suojelusenkeliemme avulla voimme päästä yli esteistä, jotka pidättelevät meitä. Kutsumme nyt sisimpämme rauhalliseen hetkeen, jossa voimme kuunnella hiljaisuutta ja tuntea suojelusenkeliemme läsnäolon.
Kun hiljennämme mielemme, voimme kuulla heidän lempeän äänen, joka ohjaa meitä. Anna tämän hiljaisuuden avata sydämemme ja antaa meille voimaa, joka tulee sinusta ja suojelusenkeliemme lempeästä suojelusta. Meidän on tärkeää oppia antamaan anteeksi itsellemme ja muille. Pelko, joka syntyy menneistä virheistä, voi estää meitä etenemästä. Rukoilemme, että voimme vapauttaa itsemme tästä taakasta ja antaa anteeksi. Kun teemme niin, avaudumme uudelle elämälle ja mahdollisuuksille, jotka ovat edessämme. Kun kuljemme eteenpäin, muistutamme itseämme, että rakkaus on voimakkain tunteemme. Anna meidän jakaa tätä rakkautta ympärillämme ja olla valona niille, jotka kamppailevat pelkojensa kanssa. Suojelusenkeliemme avulla voimme olla rauhan ja rakkauden lähettiläitä, jotka auttavat rakentamaan maailmaa, jossa jokainen voi tuntea itsensä turvatuksi. Olemme kiitollisia kaikesta oppimastamme ja kaikista kokemistamme hetkistä. Anna meidän säilyttää kiitollisuuden sydämessämme, sillä se on avain rauhan löytämiseen. Muistuta meitä siitä, että jopa vaikeina aikoina voimme löytää syitä kiittää. Suojelusenkeliemme avulla voimme kääntää katseemme kohti valoa ja toivoa. Lopuksi pyydämme sinua, rakas Isä, vahvistamaan suhteemme suojelusenkeliimme. Anna meidän kokea heidän rakkautensa ja ohjauksensa päivittäin. Auta meitä elämään elämää, joka on linjassa sinun tahtosi kanssa, ja sitoutumaan jatkuvaan kasvuun ja parantumiseen. Suojelusenkeliemme kanssa voimme kohdata tulevaisuuden rohkeasti ja luottavaisin mielin. Herra, tässä hetkessä kun kutsumme enkelien suojelua, avaa sydämemme rauhalle. Anna meille voimaa kohdata pelot, jotka voivat hämmentää meitä. Anna enkelien ympäröidä meitä, jotta voimme tuntea heidän läsnäolonsa, joka tuo mukanaan rauhaa ja luottamusta tulevaisuuteen. Pyydämme suojelusta rakkaidemme ympärille. Anna heidän tuntea, että heitä vartioi taivaallinen voima, joka pitää heidät turvassa kaikilta vaaroilta. Opeta meitä olemaan tukena toisillemme, jotta voimme yhdessä kohdata elämän haasteet ja pelot. Herra, me rukoilemme, että enkelit johdattavat meitä oikeaan suuntaan. Anna meille viisautta tehdä oikeita valintoja, jotka vahvistavat uskoamme ja antavat meille rohkeutta. Anna meidän elää elämää, joka heijastaa rakkauttasi ja suojaasi. Pyydämme myös parannusta niille, jotka kärsivät pelkojen ja ahdistuksen vuoksi. Herra, lähetä enkelisi lohduttamaan heitä ja antamaan heille rauhaa sydämessään. Anna heidän tuntea, että he eivät ole yksin, vaan että heillä on taivaallisia ystäviä rinnallaan. Kun kohtaamme elämän vaikeuksia, anna meille voimaa ja rohkeutta. Rukoilemme, että enkelit antavat meille tukea ja opastusta, jotta voimme ylittää esteet ja löytää uuden toivon. Anna meille kyky nähdä mahdollisuudet pelkojen sijaan. Herra, rukoilemme myös yhteisömme puolesta. Anna enkelien suojella kaikkia, jotka ovat haavoittuvassa asemassa. Anna meidän yhdessä vahvistaa toisiamme ja luoda ympäristö, jossa kukaan ei tunne pelkoa tai yksinäisyyttä. Anna meille kyky jakaa rakkautta ja ystävällisyyttä, jotta voimme olla valona toisille. Rukoilemme, että enkelit inspiroivat meitä toimimaan hyvän puolesta, jotta voimme yhdessä rakentaa turvallisen ja rakastavan yhteisön. Herra, kun kohtaamme epävarmuutta, anna meille rauha. Rukoilemme, että enkelit auttavat meitä löytämään sydämemme rauhan ja luottamuksen, joka ylittää kaikki ymmärryksemme. Anna meidän pitää kiinni toivosta, vaikka ympärillämme olisi kaaosta. Pyydämme myös, että enkelit tuovat meidät yhteen, jotta voimme jakaa kärsimyksemme ja ilomme. Anna meidän ymmärtää, että yhdessä olemme vahvempia ja että yhteisöllämme on voimaa nostaa meitä ylös. Herra, anna meille kyky nähdä enkelien läsnäolo jokaisessa hetkessä. Opeta meitä tunnistamaan heidän viestinsä ja ohjauksensa, jotta voimme kulkea oikealla tiellä. Rukoilemme, että heidän suojeluksensa tuo meille rauhaa ja varmuutta. Lähetä enkelisi lohduttamaan niitä, jotka tuntevat epätoivoa. Anna heidän tuntea, että heitä ympäröi rakkaus, joka voi poistaa pelot ja epäilykset. Herra, anna heidän sydämiinsä rauha, joka ylittää kaikki vaikeudet. Rukoilemme myös, että enkelit tuovat mukanaan uusia mahdollisuuksia. Anna meille rohkeutta tarttua niihin ja uskoa itseemme. Auta meitä näkemään, että elämämme on täynnä mahdollisuuksia,
jotka odottavat meitä. Herra, kun mietimme tulevaisuutta, anna meille toivoa ja luottamusta. Rukoilemme, että enkelit opastavat meitä kohti unelmiamme ja tavoitteitamme. Anna meidän kulkea eteenpäin uskoen, että kaikki on mahdollista, kunhan meillä on sinun suojasi. Lopuksi, Herra, kiitämme sinua kaikista siunauksista, joita olet meille antanut. Rukoilemme, että enkelit suojelevat meitä ja ohjaavat meitä elämän poluillamme. Anna meille voimaa, rauhaa ja rakkautta, jotta voimme olla valona maailmassa. Rakkaat ystävät, kutsun teitä nyt sydämellisesti luovuttamaan itsenne hengelliseen yhteyteen. Avatkaa sydämenne ja mielenne, jotta voimme yhdessä kokea suojelusenkelien voiman. Kun antaudumme tälle rukoukselle, tunnustamme, että pelkomme voivat haihtua, kun elämme Jumalan johdatuksessa. Tämä on hetki, jolloin voimme sitoutua elämään, joka on täynnä uskoa ja toivoa. Ensimmäinen sitoumuksemme on avata itsellemme mahdollisuus kuulla Jumalan ääni päivittäisessä elämässämme. Oletko valmis kuuntelemaan hiljaisuutta, jossa Jumala puhuu? Pyydämme voimaa kuulla hänen ohjeensa ja viisautensa, joka ohjaa meitä oikealle polulle. Kun kuuntelemme, pelkomme alkavat kadota ja tilalle tulee rauha. Toinen sitoumus on harjoittaa kiitollisuutta jokaisessa päivässä. Muistakaamme, että kiitollisuuden asenne avaa oven siunauksille. Rukoilemme kykyä nähdä kauneus jopa vaikeina aikoina. Kun kiitämme Jumalaa kaikesta, mitä hän meille antaa, sydämemme täyttyy ilolla ja pelot menettävät otteensa meistä. Kolmas sitoumus on kasvaa rakkaudessa. Rukoilemme, että voimme laajentaa rakkauttamme niin itseämme kuin muita kohtaan. Rakkaus on voima, joka voittaa pelot ja epäilykset. Kun sitoudumme rakastamaan, voimme kokea suojelusenkelien läsnäolon ympärillämme, sillä rakkauden energia houkuttelee Jumalan siunausta. Neljäs sitoumus on antaa anteeksi niin itsellemme kuin muille. Rukoilemme, että voimme vapauttaa itsemme menneisyyden taakasta ja löytää rauhan anteeksiannon kautta. Anteeksianto avaa sydämet ja auttaa meitä näkemään, kuinka Jumalan armo toimii elämässämme. Pelot häviävät, kun sydämemme on puhdas. Viides sitoumus on etsiä yhteyttä toisiin ihmisiin. Rukoilemme, että Jumala johdattaa meidät oikeiden ihmisten luo, jotka tukevat meitä matkallamme. Yhteisössä voimme jakaa ilot ja surut, ja yhdessä voimme kokea suojelusenkelien voiman. Yksinäisyys ei enää hallitse, kun olemme yhteydessä toisiimme. Kuudes sitoumus on olla läsnä tässä hetkessä. Rukoilemme, että voimme oppia elämään nykyisyydessä, pelkojen sijaan. Kun keskitymme tähän hetkeen, voimme kokea Jumalan läsnäolon ja suojelusenkelimme ympärillämme. Aika ei ole vihollisemme, vaan lahja, jota voimme käyttää Jumalan kunniaksi. Seitsemäs sitoumus on palvella muita. Rukoilemme, että voimme löytää tapoja auttaa niitä, jotka tarvitsevat apuamme. Palvelu tuo iloa ja merkitystä elämäämme, ja siinä voimme kokea Jumalan rakkauden käytännössä. Kun annamme itsemme, pelot häviävät ja sydämemme täyttyy rauhasta. Kahdeksas sitoumus on luottaa Jumalan suunnitelmaan. Rukoilemme voimaa luottaa, vaikka emme aina ymmärrä, mihin tie vie. Jumalan suunnitelma on täydellinen, ja kun luotamme siihen, pelkomme menettää otteensa. Suojelusenkelit johdattavat meitä oikeaan suuntaan. Yhdeksäs sitoumus on etsiä viisautta rukouksessa. Rukoilemme, että voimme tehdä rukouksesta päivittäisen käytännön, joka tuo rauhan elämäämme. Rukous on yhteys Jumalaan, ja sen kautta saamme ohjeita ja voimaa. Kun rukoilemme, pelkomme häviävät, ja sydämemme rauhoittuu. 10. sitoumus on olla rohkea. Rukoilemme, että voimme kohdata pelkomme ja epävarmuutemme Jumalan avulla. Rohkeus ei tarkoita pelkojen puuttumista, vaan kykyä toimia niiden läsnä ollessa. Suojelusenkelit antavat meille voimaa olla rohkeita joka päivä. 11. sitoumus on jakaa uskoamme. Rukoilemme, että voimme olla valo pimeydessä ja jakaa Jumalan rakkautta ympärillemme. Kun jaamme uskoamme, tuomme toivoa muille ja vahvistamme myös omaa uskoamme. Pelot häviävät, kun tuomme valoa toisten elämään. 12. sitoumus on vaalia luontoa ja ympäristöämme. Rukoilemme, että voimme kunnioittaa Jumalan luomistyötä ja suojella sitä. Luonto on Jumalan lahja, ja sen kautta voimme kokea hänen läsnäolonsa. Kun huolehdimme ympäristöstämme, pelkomme rauhoittuvat ja sydämemme täyttyy rauhasta.
13. sitoumus on muistaa, että olemme kaikki Jumalan lapsia. Rukoilemme, että voimme nähdä jokaisen ihmisen arvon ja kunnioittaa heitä. Kun tunnustamme, että olemme kaikki yhteydessä toisiimme, pelot menettävät otteensa. Suojelusenkelit ympäröivät meitä, kun elämme rakkauden periaatteiden mukaan. 14. sitoumus on olla kiitollinen jokaisesta päivästä. Rukoilemme, että voimme nähdä kunkin päivän lahjana ja mahdollisuutena kasvaa. Kiitollisuus avaa sydämemme, ja kun tunnustamme Jumalan siunaukset, pelot häviävät. Suojelusenkelit ovat kanssamme, kun elämme kiitollisina. Viimeiseksi rukoilemme, että voimme sitoutua elämään Jumalan tahdon mukaan. Rukoilemme, että voimme löytää tarkoituksen ja suunnan elämällemme. Kun elämme hänen tahtonsa mukaan, voimme kokea suojelusenkelien läsnäolon ja rauhan. Pelot hälvenevät, ja elämämme täyttyy Jumalan rakkaudesta. Rakkaat ystävät, haluan kiittää teitä sydämestäni siitä, että olette olleet mukana tässä tärkeässä hetkessä. Olette avanneet sydämenne ja mielenne, ja yhdessä olemme syventäneet ymmärrystämme siitä, kuinka enkelit suojelevat meitä, ja kuinka rukous voi kohottaa meidät ylös pelkojen yltä. Tämä teema ei ole vain sanoja, vaan se on voimaa, joka vapauttaa meidät ahdistuksesta ja tuo rauhan sydämiimme. Kutsun teitä jatkamaan tätä matkaa, syventymään rukouksiin ja miettimään, miten enkelit voivat johdattaa teitä päivittäisessä elämässänne. Olkaa rohkeita, antakaa pelkojen väistyä ja avautukaa Jumalan rakkaudelle, joka ympäröi teitä. Kun rukoilette, muistakaa, että jokainen sana on kuin siivekäs ystävä, joka kantaa teidät läpi vaikeiden aikojen. Lopuksi haluan muistuttaa teitä toivosta, joka on aina läsnä. Vaikka matka olisi haastava, enkelit ovat vierellänne, valmiina tukemaan ja ohjaamaan teitä. Luottakaa siihen, että teidän ei tarvitse kohdata pelkoja yksin. Yhdessä voimme vahvistaa uskoamme ja löytää rauhan, joka ylittää kaikki ymmärryksemme. Viettäköön tämä hetki kanssamme muistutuksena siitä, että olemme kaikki yhteydessä toisiimme ja että rakkaus ja suoja ovat aina läsnä. Jatketaan rukousta ja sydämellistä yhteyttä toisiimme ja Jumalaan